Me Plugitilla rakennamme asiakkaillemme julkista latausverkostoa yhteistyössä kumppaniemme kanssa. Plugit-latausasemia löytyy monista liikenteen solmukohdista ympäri Suomea, kuten Lempäälän Ideaparkilta aivan Kolmostien varrelta. Tunnistat asemamme jo kaukaa nähdessäsi siniset laturit. Lataaminen Plugit-asemilla on hyvin helppoa ja huoletonta. Kiinnitä latauskaapeli, tunnistaudu ja seuraa näytön ohjeita. Sen jälkeen voit jättää autosi lataukseen ja suunnata kohti Ideaparkin monipuolisia liikkeitä ja palveluita. Kun olet lähdössä, lopeta lataus ajoneuvolta, mobiilisovelluksesta tai latauslaitteesta. Mikäli latauksen kanssa tulee ongelmia, asiakaspalvelumme on tavoitettavissa ympäri vuorokauden. Aina voit kysyä apua myös AI-latausapuriltamme.